Minä näytän miten nyt ladataan ilmoitteeksi peli. Ilmoitteeksi. Kirjoitatte iso hunt. Tää pitää olla tämä... Mikäs tämä onkaan? U-torrentti. Kirjoitatte... minkäs vois lataa? Kirjoitatte vaikka jonkun pelin nimen, vaikka esimerkiksi mitäs? Vaikka Castle Crashers. Se saa olla nyt meidän esimerkki. Painat tuosta. Sitten kirjoitatte download torrent. Ja siis painatte download torrent. Ja sit painatte siitä. Painatte okei. Mä keskeytän nyt tuon toisen. Laitatte pakoita aloitus. Laitatte kai sitten olla korkean. Tosiaan täällä pitää olla U-torrentti. Tuolla lukee U-torrentti. Menette nettiä. No esimerkiksi mä näytän miten se laitetaan. Kirjoittakaa vaan U-torrentti. Miettä vaikka tämmössä ja sit tosta lukee Get Torrent. Siitä voi tosiaan lataa. Ja nyt tossa se lataa sitä peliä, mutta se olisi siinä ja lisää turhaa.